No niin, tervetuloa katsomaan, kun Radi vetää kauhean paskaa. Tämmöstä PvP-vetalta rakennetaan serverille. Haha. Peijokin voi tietenkin puhua. Petti heti, kun nauhoitus alkoi päällä. Tää on pätkitty kohtaus, tiedän kyllä. Tämä on muuten pistät siihen. Super jännittävä metsästystä nähdään. Meillä on täällä Maledodo. Level 8 suoraan kaareen. Mä pystyn tuosta... Ai ai, vittu ei kuollu! Ei kuollu! Sä ampuit sen. Toisella vaan. Ja koska tässä on tosiaan semmonen, rakkaat kuulijat, tämä lautta on täyteen rakennettu, tähän ei saa rakennettua enää mitään, niin se tarkoittaa kuulemani mukaan myös sitä, että silloin ei saisi esimerkiksi laitettua C4-stakaan siihen kiinni. Duh. Sieltähän se tullut. Ihan vittuu iso näkki. Mitä tulleeko? Ammun kuulijakin. Tulee. Missä? Ammu tuota. Missä sinä oot? Terveys. Vittu sinä. Missä päin? Näetkö tuo iso kiveen tossa? Ei vittu, nyt se tullaan saatana äkkiä. Ei saada metsä. Rannalla. Minäkin rannalla. Jossakin. Onpas pieni mies. Tuolla on lautta, näetkö? Niin onkin. Ui sinne. Äkkiä se. Siellähän se juoksi. Kohta on piraaja persissäkin. Todennäköisesti. Vittu, tää on ruma. Eikä perkele piraajalta tuu. Hän kuollainen. Täällä tulee vaan haita. Ah niin. Moi. Vittu, kun on ruskittunut ääni. Tyllä tässä entäs. Rannapääksytys. Lähetäänpäs uimaan tuonne isoon saareen. Vittu, siinä on haaste tämän. Tästä äkkiä, onko nyt samina täällä? Ota. Älä hyppää, laske, niinku kävelet vaan vetiin ja lähdet tuonne saartamaan nyt. Hyvät naiset ja herrat, tämä on itsemurhatehtävää. Ihan varma. Oho. Siellä oli pelastusliivi. Oi niin, mä oon V-alverna. Tuehan nyt saa. Oli millistä kiehtin kohdalla. Tuonne tehdään talo tuonne saari. Miksi mä oon V-alla vittu? Pakko kahta V-alla, ei saatana jännä. Hyi vittu, mä säkeen tuota kiveä. Delfiini vai hai? Ei saatana, minulta loppu muuten stamiin ihan justiin. Mulla on vielä kuinka paljon? Ai. Niin, no sä oot, mikä levu on? Sä oot mun kolme. Mikä tuolla? Onko se hai? Delfiini. Ei mulla kyllä hirveästi enää tuota staminaa. Tuleeks täältä sen paikalla? Ei. Ei. Hyi saatana vittu, mitä ei. Hyi vittu! Rakootiini, miks sä täällä? Pelastikoon ken voo. Ei helvetti. Katsotaan, että se väistöliikki. Ai. Mikä talo täällä on? Hirveä talo. Oi saatana, saatana, et sen kimpussa. Ai saatana, saatana, puolet lähti energiasta. Tuuks, ui ja Reksi ottaa rannalla voimaa. Nyt lähtöä henki. Älä, hyi vittu minkä näköinen. Hyi helvetti minkä näköinen. Ei. Nytkö kuolinko minä? Ei vittu, jos voi rannalle kuolla. Ei voi kuolla rannalle. Nortsonen ykkösen sit. Sarko. Nortsonen ykkönen. Mikäs vitun sapelihammas tuo? Siinä oli nyt se. Nyt hökkää sun kimppu. Äkkiä veteen. Mä oon yli 20. Mä oon pivokka mitään, mä oon kaikkea täällä nuolia ja vasta mitään. Kissa tulee! Vasemmalta. Voi saatana. Mihin sä menit? Järvestä. Tulee sun kimppu. Voi saatana. Tulee. Ai tuli. Joo. Joo, äkkiä me offiin tuo kissa tuloa. Eks? Ei, sinne. Tämmönen seikkailu tällä kertaa. Täällä se on jumissa.
Ai, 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 trikkejä, miten on käynyt nää. Silmään, kokeillaanpa silmällä. Siitä niin. Trike versus silmään ampuminen. Naps. Oi, naps. Toinen silmä. Miten nää ite mitään, kun arko vasta. Nyt on hienon näköinen, kun on silmä. Ja vielä aivolohko. Nui. Aivolohko. Viikset tuosta. Noinhan se kuoli. Eli. Tervetuloa Roitsun ja Radistin rakennuskurssille. Tässä ollaan just parhaillaan vetämässä tämmöstä Legolandia. Tämä oli se Minecraft-versio. Minecraft. Nyt on kuule Minecraft. Tuosta. Kiitos. Koska mä ajattelin ikkunoihilla, että kuitenkin puuikkunat. Sen takia, että kato... Sillähän kato, voi ampua, mutta suakin voi ampua, mutta vaan silloin kun ikkuna auki. 8 kertaa 4, 8 kertaa 4. Vittu en minä tiedä. 32 tai eikä. On se 32. No joo. Standing torchia tänne kuule pystyy, niin yölläkin voi taistella tässä. Kuuleeko ton äänen, jos avaat Hatch Store? Varmaan. Ei tää nyt niin kovaa kuulukki. Taas pätkäs. Vähän tommonen... Nariina kuulut. Kuulet sä? Joo. Sieltä sun mikin katto. Täällä ainakin itelle on niin hankala tää orbit-kameralla meininki, että... Eiks tää nyt käänny tää ukka? Täh? Orbit-kameralla. Kato. Mä näen sillä kameralla. Ei käy. Hyi. Mieluummin täällä niin. Totta kai se on paljon niinku realistisempi. Toivottavasti nautittu. Kiitos. Älä koske sen! Mikä se on? Kori! No en mä tiedä. Nauhalla! Mitä sä veit mun? Ai. Hetko, sulla on isompikin aare. Oho. Asia. Sori, naurata, että se oli niin välä. Oma skypeessä, mutta se meni osa. Missä tavataan? Bradstownissa. Okei. Okay. Kaikki tietää. Hei, nyt me tiedän, mistä me saadaan puut. Hyppäpä tän. On ihan sama, mitä kuva. Ota. Tosta. Oi, kohi. Noin, kiitos. No niin, eiköhän morjesta.